Ennen uutta maalipintaa jakkara pestään maalipesulla perusteellisesti. Vanha, lohkeilut maalipinta tasoitetaan kaavin raudalla ja hiomapaperilla. Puupuhtaaseen pintaan levitetään valttipohjuste. Valttipohjuste on maalin tavoin käytettävä puunsuoja-aine ulkokäyttöön. Se on väritön pohjustuspuunsuoja, joka ei suojaa kuitenkaan puupintaa auringon valolta. Pohjuste on käsittelykuiva vuorokauden kuluttua. Niinpä pintakäsittely kannattaa tehdä mahdollisimman pian pohjusteen kuivuttua. Jakkara viimeistellään Unica ulkokalusten maalilla siniseksi ja näin se saa kovan sekä kestävän pinnan. Kuivumisaika Unica ulkokalusten maalilla on noin 16 tuntia ja käyttöön jakkaran voi ottaa parin vuorokauden kuluttua.